Sipo pääsponsorina tällä kaudella on tosiaan Emilia Sport ja Ridley. Ja meidän tiimille tosiaan tulee tälle kaudelle nämä Ridley ASTR-pyörät. Ja mä oon itse asiassa nyt ensimmäinen, joka on omansa saanut. Loput on vielä tuolla tien päällä tulossa, mutta käydään läpi vähän muun pyörän speksejä ennen kauden ensimmäistä gravel-kisaa Porvoossa. Joo, tää on mun bike check. Runko uusi Ridley ASTR. Ei oo RS-versio, eli tää on vähän toi halvempi versio, jossa on pyöreä tolppa, vähän painavempi runko, mutta muotoilu on sama kuin Ridley ASTR RS:ssä, eli samat aeromuotoilut. Ei todennäköisesti aerodynaamisesti oikeastaan eroa. RS:ssä vielä ero se, että siinä tulee mukana integroitu ohjaamo, jota ei tässä versiossa ole. Mutta muuten identtiset ominaisuudet. Pystyy ajaa 2X, 1X, ihan mikä itselle parhaiten sopii. 1X setapillakin taitaa mennä, olisiko 5.2 tai ehkä itse asiassa jopa 5.4 eturatas, mutta mulla kuitenkin 4.6 tällä hetkellä. Ehkä johonkin kisoihin saattaa mennä 4.4 tai 4.8 vähän riippuen maastosta. Rengastila tässä sama kuin RS:ssä, 52 milliä. Ei tule olemaan rajoittava tekijä gravel-kisoissa rengasvalinta sit sen myötä. Siinä ehkä niinku rungon tärkeimmät ominaisuudet. Sitten tässä on myös mahdollisuus eväslaukulle. Paikka löytyy tästä eväslaatikolle tai tommoselle laukulle. Tosta saa ton muoviliparen pois, siellä on 2 pulttia. Sitä aion käyttää tänäkin viikonloppuna gravel-kisoissa. Sitten meiltä löytyy täältä vielä muutama pultti integroidulle laukulle, jota ei kylläkään ole vielä julkaistu, mutta semmonen pitäisi ilmeisesti Apiduralta olla tulossa sit, tähän pyörään. 2 pullotelinettä, 3. pullotelineen paikka löytyy kans tuolta Top-tupea alta vielä, mutta näissä Suomen kisoissa yleensä, kun nämä on semmonen maks 5-6 tuntia, niin riittää ihan hyvin 2 pulloa ja juomareppu selässä. Kiekot tässä setupissa mulla on nyt Chipin 303 Firecrestit, 40 milliä syvät, 25 milliä sisäleveys, eli ihan tommonen nykymuodin mukainen gravel-kiekko, hiilikuitu tietysti. Ja tänä viikonloppuna NGS Primaverassa rengasvalintana on Spessun Pathfinder S-Works 4.2 leveänä. Todellinen leveys on tommonen about 45 milliä, eli aika optimi sitten Porvoo, Askola, Sipoo akselilla nopeille hiekkateille, niin näillä ei tule jäämään. Sitten ehkä joissain kisoissa, missä on vähän karkeampi alusta, niin tulee sitten olemaan mahdollisesti Svalpen Thunderbird 2.1 tuumasena. Siinä sitten isommasta ilmatilasta vähän enemmän hyötyy röykkysemmällä alustalla, mutta kun pysytään sileillä tiellä, niin sitten tommonen kapeampi ja vähän sliksimpi rengas on nopeampi. Sitten oikeastaan voimansiirrosta SRAMin Rival Explore. Kammet 165 leveät, 4.6 eturatas ja takavaihtajan tosiaan Rival Explore. Samaa sarjaa on pakka ja sitten Forcen ketju, kuuma vahattu totta kai. Ja taas kisasta riippuen vaihtoehtona on myös sitten SRAMilta Eagle mulletti eli Eagle maastotakavaihtaja ja 10.52 pakka, jolla saa sitten huomattavasti enemmän skaalaa tonne
vaihteisiin mäkisessä maastossa. Ja polkimet oli tosiaan vielä Favero Assioma Pro MX, eli tehonmittauspolkimet, kaksipuoleiset, niin sitä kautta sitten tulee tehonmittaus ja aivan todella hyvät polkimet, ja nämä on mulla käytössä myös sitten maastossa ja noissa XC-marakisoissa. Sitten oikeastaan putkiosat jäljellä. Tolppa tosiaan tässä mallissa oli toi pyöreä 7,2 millimetriä. Se on aika hyvä siinä mielessä, että jos jotain tolpalle sattuu, niin näitähän saa ihan mistä vaan pyöräliikkeestä. Vaikka olisi reissussa, niin ei ole sitten sidottu mihinkään tiettyyn integroituun tai D-malliseen satulatolppaan. Ja penkki on sitten Selle Italia SLR Boost 104.3 leveä. Tää on ollut mulla käytössä tää malli on useammankin kauden ja on sen todennut itselleni sopivaksi. Vanhasta pyörästä otettu tähän ja maantienpyörästä löytyy samanlainen. Ja ohjaamona sitten Dedan Superbox Temmi 130 milliä pitkä, ei ihan 130 senttiä kuitenkaan. Ja tankona Rose Attack Aero taitaa olla mallin nimi. Aika basic alumiinitanko. Hinta oli joku parikymppiä, mutta speksit tässä on niinku erittäin hyvät. Tätä saa 3,6 leveänä, eli semmonen nykymuodin mukainen leveys. Dropeilta taisi olla, olisiko ollut ehkä 4 senttiä leveämpi, että 40 sitten levenee tonne alas. Eli aika hyvä tolleen gravel-ajossa, mutta saa sitten kuitenkin sen melko kapeen aeron asennon. Ehkä en paljon kapeampaa enää tosiaan gravel-pyörään laittaisi, mutta toi 3.6 on tuntunut tässä pyörässä nyt aika hyvältä.